Here I am. Ja kusetta. Voi herra jumala sitten, se on vessareettu. Kyllä tää on niinku se oma keskittyminen alkaa jo niinku siinä vaiheessa vasta, kun ollaan niinku kamppeita sentään tänne. Tää on kuitenkin ensimmäinen lumikyppy kamppeita, tai sanotaan 15 vuoteen. Tässä on pitkä matka. Raisessa Tapio sanoi näin, että 200 hyppyä. Se rupeaa siinä sitten pikkuhiljaa niin kuin uraa oikein. Sukset tässä jalkaa siksi sen, kun tuosta pomppaat yhden pykälän alaspäin. Tää vaan sitten laittaa näin, että menee kerralla. Tää. Kato, tässä. Lumilta ensimmäinen lasku ja ainakin tässä vaiheessa tämä näyttää hyvältä, että kyllä mä kuukauden päästä on kunnossa. Mulla on semmoinen tunne, että siitä lähdetään liikkeelle. Siitä on vielä 3 viikkoa kisoihin sitten. Niin. Mä uskon, että saadaan tehtyä hyvää työtä jälkeen. On se vähän jo. Kyllä se oli aika tällä hyvä kattelin. Se heittelee semmoisia, että no täytyy katsoa, että tässä nyt mäestä tullaan alas, niin kuin sen ensimmäiset kommentit ollut. Mutta kaveri reinaa ihan sikana ja semmoinen käsittämätön polte silmissä, mikä siihen syttyi tämän projektin myötä. Nyt on 120 hyppyä takana tai 124 ja no, tänä aamuna niin sain uudet sukset eilen ja tänään pääsin koittamaan tosi hyvältä ja uusi puku tuntui hyvältä ja varsinkin kun viikko aikaa vielä kilpailuihin niin jännittynyt olotila on, miten käy, mutta yllättävän hyvältä näyttää tämä touhu.